pikkasen bando tuntuu vetää hyvä tuulista uptempo poppia tässä, kun kaikki tietää, millainen viikko on ollut taustalla. Ja tota, se on asia, joka on jollain tavalla saatava nyt pois systeemistä ja tota, me ehdotetaankin tässä kohtaa sellaista ei hiljaista hetkeä johtuen viime viikon tapahtumista, vaan sen sijaan meidän ihmisten on pidettävä toisista me kiinni kovempaa kuin koskaan aikaisemmin ja useammin kuin koskaan aikaisemmin. Näin ollen koitetaan saada tämän katarttinen tunnelma ja tehdään vaikka niin, että jokainen koskettaa vierustoveriaan, on siinä sitten mies tai nainen, halakkaa toisiamme, mitä tästä lähtien meidän täytyy pitää parempaa huolta toisistaan. Meanwhile, me jatketaan soittaa.